Yksikkömuunnokset on tämän videon aiheena ja pohjustetaan vähän sillä, että tehdään SI-järjestelmän etuliitteistä, jotka löytyy mallista, tehdään niistä taulukko. Ja merkitään tähän näkyviin kunkin lyhenteen nimi, tunnus, jota sitten käytetään, kerroin, joka siihen liittyy ja sitten esimerkki aina kustakin. Eli ensinnäkin giga etuliite. Esimerkiksi gigatavu tarkoittaa miljardia tavua. Mega tarkoittaa miljoonaa. Megatavu, megajoule, megawatti. Kilo tarkoittaa 1000. Puhekielessä, kun käytetään sanaa kilo, niin viitataan yleensä tähän massayksikköön. Lyhenteenä sanasta kilogramma. Mutta kilo itsessään tarkoittaa siis nimenomaan 1000. SI-järjestelmä etuliitteen. Sitten on hehto, deka. Suomessa etuliitte deka kuulee ja näkee erittäin harvoin käytettävän, mutta esimerkiksi Keski-Euroopassa ruokatarvikkeita myydään monesti dekagrammoina. Vaikkapa suklaata voisi ostaa dekagrammoina. Ja sitten on, kun mennään alaspäin vielä, niin löytyy desi, eli kymmenesosa. Ja sentti, eli sadasosa, eli esimerkiksi senttimetri, sadasosa metristä. Ja milli, millimooli tai millilitra tai millimetri, tuhannesosa metristä tai moolista tai litrasta tai mistä vaan. Ja sitten mikro on viimeinen, joka nyt tähän kirjoitellaan, eli miljoonasosa. Ja niitä on sekä ylöspäin että alaspäin lisää, mutta tarvitaan muita kuin nuo. Ja niistäkään ei nyt kaikkia. Tehdään muutama esimerkki. 12,3 kilogrammaa haluttaisiin muuntaa grammoiksi. Kilo tarkoittaa 1000, eli 10^3. Ja saadaan siis sitä 12,300 grammaa. Ja pilkku siirtyi 3 pykälää oikealle. Ja se nähdään tuosta 10 eksponentista. Kertoo suoraan pilkun siirtymämäärän. Sitten toinen esimerkki. 345 millimetriä muunnetaan metreiksi. Ja milli tarkoittaa tuhannesosaa, eli 10^-3. Joten tämä on sama kuin kerrottaisiin 1/1000, eli jaettaisiin 1000, kun metreiksi muunnetaan. Eli desimaalipilkku siirtyy 3 pykälää vasemmalle ja saadaan, että 345 metriä oli tämä kysytty tulos. Sitten esimerkki kakkonen. 2,3 kilometriä muunnetaan senttimetreiksi. Ja katsotaan tästä taulukosta ensin, että mikä on noiden kertoimien eksponenttien välinen etäisyys toisistaan, tai eksponenttien erotus, kun muunnetaan kilo riviltä sentti riville. Ja huomata, että eksponenttien välinen erotus on 5, ja koska kyseessä on positiivinen luku, niin pilkku siirtyy tällä 5 pykälää oikealle, ja saadaan siis, että 23 kilometriä on 230,000 senttimetriä. Vastaavasti B-kohdassa 738,500 mikrogrammaa halutaan muuntaa dekagrammoiksi. Ja katsotaan taas, mikä on eksponenttien erotus tuolta taulukosta. Mikroa vastaava eksponentti kympillä on -6, ja dekaa vastaava eksponentti on +1, joten näiden välinen erotus on -7. Ja koska erotus on negatiivinen, niin siirrytään, tai siis desimaalipilkku siirtyy vasemmalle päin. Ja saadaan siis 0,07385 dekagrammaa. No viimeiset kaksi nollaa voisi jättää sieltä kirjoittamatta. Sitten vielä viimeinen esimerkki. 1234 millilitraa muunnetaan desilitroiksi. Ja milli yksikköä vastaavan eksponentin ja desi sanaa vastaava eksponentin välinen erotus on -2, joten
pilkku siirtyy 2 pykälää vasemmalle ja siis saadaan, että 1234 millilitraa on 12,34 desilitraa.